hyvä joulupukki, joulupukki saatiin tänne lavalle. Todellakin tuo lahella sydäntä he pitivät tuossa jäällä semmoista kiekkokilpailua, missä vähän tarkkuutta vaadittiin pelaajilta ja nähtiin, että kuka osuu tuommoiseen suhteellisen pieneen maaliin. Ja nyt on sitten palkintoja on aika. Kahdelle parhaimmalle jaetaan kahdelle arvotulle jaetaan nuo kahden hengen liput lahella sydäntä konserttiin, joka on tänä vuonna 24. päivä tammikuuta. Ja nyt me annetaan, minä taputan kohta käsiä vähän rumpujen merkiksi ja sinä saat julistaa nämä voittajat. Olepa hyvä joulupukki. Kiitoksia kovasti kunniasta ja on mahtavaa olla täällä jakamassa näin hienoja palkintoja. Ja ensimmäisen palkinnon saa Aada Montonen. Onko hän paikalla? Sieltä hän saapuu raikuvien aplodien saattelevana. Tänne lavalle. Pyydetään Aada lavalle. Täältä hän tulee. Katsokaa, siinä on voittajien voittaja Aada. Ja täältä tulee sulle kaksi lippua sinne hienoon konserttiin. Sitten meillä on vielä toinenkin voittaja täällä. Oota Aada vielä. Ja hän on Katariina Kankala. Oletko sinä paikalla täällä? Vautsi, vau, sieltä hän kiitää tänne lavalle. Ja hänkin saapuu raikuvien aplodien saattelevana. Onneksi olkoon, kaksi lippua. Ja nyt te voitte ihailla täällä ja ottaa kuvia, lehdistö paukuttaa siellä menevää. Tässä ovat tämän kisan voittajat. Kiitoksia, kiitoksia. Ja kiitoksia kilpailun järjestäjille. Ja nyt palautetaan sitten mikrofoni tuonne meidän ihanalle joulukylän tonttumuorille, nimittäin Tiinalle. Olkaa hyvä. Kiitos joulupukki. Me ei kuitenkaan palauteta sinua tuonne omalle pisteelle. Niin, ei nyt palauteta ollenkaan, vaan nyt kun on kerran lavalla astuttu, niin lavalla pysytään. Otetaan tänne joulupukin sitten seuraksi vielä tuo apuri joulu, apuri minio, ja päästetään heidät vauhtiin. Onko pukki valmiina? Joo. Pukki on aina valmiina, se on hyvä juttu ja Miijokin on saatu tänne paikalle. Annetaanpa kuulkaa näille joulun tuojille oikein loistavat aplodit vielä. No. Puuttuu jotain tosi oleellista. Herranjumala, mitäs pukilta nyt puuttuu? Mitäs pukilta puuttuu? Sillä on hattu päässä ja nuttu päällä ja on sillä muistanut laittaa housutkin jalkaan, mutta mikäs pukilta puuttuu? Sano vaan. Lahjasäkki. No sen se tarvii vasta tossa viiden yön päästä, mutta pukki hyvä, sinulla ei ole yhtään heijastinta. Oho, oisko sulla? Nyt on pukki kunnossa, koska eikö vaan, että nyt kun on tosi pimeetä jo melkein aamusta iltaan, ja korvatunturilla itse asiassa onkin aamusta iltaan pimeetä, niin on tärkeä muistaa pitää ne heijastimet matkassa. Kyllä, heijastin on todella tärkeä asia. Ja nyt noustaas kaikki ylös ja tulkaa vaan rohkeasti sieltä lähemmäs lavan reunaa. Otetaan heijastin leikki. No niin, ei muuta kuin lapsia tänne päin, vaan reippaasti tulkaa, voi tulla aikuisetkin. Nää leikit sopii molemmille. Otetaan aikuiset mukaan kans. Juu, tänne päin vaan lavan lähelle. Tulkaa vaan. Leikkimään. Juu, tulee. Huomaatko aina kun pyytää aikuisia, niin alkaa kattelee kattoa tai lattiaa tälleen. Ohojaa, mitähän seuraavaksi? Joo, ja toinen mikä on, niin aina tulee se tärkeä puhelu, puhelin esiin. Mutta ei se mitään, aletaanko leikkimään? Aletaan. Onhan meillä täällä porukkaa. On. Ja tässä heijastin leikissä te matkitte minua. Jos minä nostan kädet ylös, niin mitäs te teette? Just noin. Ja jos minä lasken kädet alas, niin hienoa. Oletteko te leikkinyt tätä joskus? Hyvä. Lähdetään tekemään. Ja pukki matkii kanssa. Katsotaan, pysyykö pukki perässä. Oton paikat vetreillä, ettei Mikkohan mitään. Tässä joulumyyjä.
Ottakaa reilusti tilaa, ettei huiteta kaveria. Ai se tulee tähän. Hyvä, hienosti menee. Heilu, ei se haittaa vaikka heilu. Toinen onnistuuko? Ja nyt on pukin vuoro jo. Nyt matkitaan pukki. Kolmonen on varmaan tuolla kello 18. Pukkihan onko meritähti konsana? Nyt se kolmonen tulee tuolla. Hyvä. Kiitos kaikille heijastileikistä. Ja siellä onkin hienosti heijastiliivi ja turukalla päällä. Ne onkin oikein maini. Mutta mitäs meidän korvatunturilla pukki tehdään tähän aikaan vuodesta? Haluatko kertoa vähän lapsille? No kuule, siellähän on kovat tohinat vielä menossa. Eli viimeisiä lahjoja pakkaillaan. Perjantaina lähdetään hakemaan korotunturissa. Lauantaina niitä vähän syötellään siinä. Annetaan vähän taikajauhalla täytettyä jäkälää niin, että ne pääsee sitten sunnuntai-aamuna lentoon. Ja sitten me lähdetään tietille heittämään vähän lahjoja maailman kaikille lapsille. Kuinkas monella on käynyt silleen, että pukki on käynyt niin lapsasti, että ne lahjat vaan on ilmestynyt saunan aikana esimerkiksi ne kuusen alle. Siellä nousee, siellä on käynyt pukki tosi nopealla vilahuksella. No kuinkas monella se pukki on sitten käynyt kylässä asti? Ja toinen, mitä kanssa pukki tekee aina välillä, niin on se, että se vaan tää on sen mieliekku. Se soittaa ovikelloa, jättää lappasakin ja juoksee nurkan kautta pysyttämään. Se on ihmistä tosi taustalla. Joo, se menee aivan. Niin menee. Lappit on ihan ihmeessä, että miten ne lahjat sinne. Joo, kyllä se on ihan totta. Sitten me Petterin kanssa vaan katsellaan siitä vähän yleltä, että ohki, kaikki tuhjoittelee, että mihin se on mennyt. Ei näin. Ei näin. Koska niin joulupukilla, kun meillä tontuillakin on taito olla näkymättömiä silloin, kun me ollaan ihan hiljaa paikalla eikä liikuta olla. Noustaan taas ylös sieltä. Ja nyt kun pukki katsoo teitä, niin ootte ihan jäykkään. Mutta sitten kun pukki kääntää teille selän, niin sitten alatte heilua ja hyppiä ja irvistellä ja tekemään ihan mitä haluatte. Ja lopetatte sitten heti, kun pukki kattaa. Ootteko valmiina? No niin. Ootko aikuiset valmiina? Hyvä. Ja sitten lähtee. Hyppi, hyppi, hyppi! Jee! Ei ne mihinkään liikkuu. Kyllä, ne pukki liikkuu. Ei minä nähdy. No et kai. Kun lopetti, kun sinä kääntyi. Noniin, hyvä, hyvä, hyvä. Siellä pomppii aikuisetkin mukana. No ei ne mihinkään pomppi. Ei näe mitään. Alkaa pukki.